Juu, se on herra säästöliekki tässä ja Skandin kimpussa. Mua on tässä vähän mietityttänyt tää akun kunto, että mikä se on. Että tällähän on ajettu jo kohta vaikka ja mitä tällä akulla, että mitä tää nyt näyttää. Tää näyttää nyt akku täynnä lepojännite olisi 832. 833 siinä se on. Ja mä en tiedä, onko laturi sitten 84 voltin vai miten se on tässä 72. Sitten chat-GPT antoi tommosia lukemia. Noin abouttis. Että mikä olisi se varaustaso sitten tietyissä volteissa. Ehkä nythän mun täytyy sitten seuraavaksi lähteä ajamaan joku 10 pätkä. Se mitä mä nyt tyypillisestikin ajan. Niin saadaan jonkinnäköinen lukema tähän tauluun sitten. Joo, mutta se on tylsää katsottavaa, niin mä pätkäsen tämän siksi aikaa ja lähden tästä huristelemaan. No niin, tässä ollaan puolessa välin matkalla. Hirveä meteli, kun ei ole tuo takapenkki kiinni. Mulla on tuo lämmityslaite päällä ja pyyhkiä tossa ja pidetään 50 luokkaa nopeutta, niin saadaan suht realistista talvitunnelmaa, kun näinhän mä yleensä ajelen. Että mä käytän tuota lämmitintä ja pyyhkiäkin vaihtelevasti. Ehkä se kompensoi, kun nyt on tiet sulat. Välillähän tää on ihan umpihankea. Sehän vie akkua ihan jumalattomasti sitten kahlata tuo lumihangessa. Mutta joo. Kohta päästään katsomaan jännitteitä. Jännittää ihan kauheasti ne jännitteet. Onko akku ihan finaalissa? Vähän pahaa pelkää. Tuohan ei tuo akkumittari tossa tärähä mihinkään, kun se on 60 voltille suunniteltu ja 72 volttinen akku, niin sehän on aina täynnä. Joo, katellaan kohta. No niin, nyt aika lailla 10 on täynnä tämän mittarin mukaan. Sehän nyt on plus miinus joku, en tiedä. Kyllä se aika tarkka, olisiko se 500 metriä voi ehkä heittää. Meidän heti mitata jännitteet tästä nyt sitten. Noin. Missäs meidän mittari jo? Niin mikäs se on se jännite nyt tässä? Mulla on vielä virrat päällä. Pitäisikö ne ottaa pois? Otetaan pois. Noin. Mitäs se nyt näyttää? Ai. No. 79. Eli se olisi siinä jossain 80. No. 79. Tämän listan mukaan niin se olisi sitten 80 90 välillä. 79, joo. Tuossa luki, että pitää ottaa muutama minuutti. Jos se siitä nousisi vielä. Niin odotellaan vähän aikaa. No niin, nyt on jonkun aikaa tässä ihmetelty. Katsotaan tosta nyt. 79 ja 2, 3. Siinä 79 ja 2. Niin se asettuisi tuohon 80 ja 90 väliin. Mä en nyt tiedä sitten, onko se hyvä vai huono. Mutta tosiaan mä en tiedä tuosta lämmityslaitteen tehosta. Olisiko se 400 wattia ja pyyhkijät vie osansa. Ja että silleen näin realistisella kuormallahan mä tätä halusin kokeilla. Ja tosiaan akun ajokilometrimäärästä en tarkkaa lukua osaa sanoa, koska mä ajoin rälly USAllakin useampia tonneja. Tällä on ajettu yli 6 tonnia.
Ja sitten toi akkuhan ei ole ihan uusi, kun mä sen ostin, että se on ostettu semmosesta kolaroidusta Skandista, eikö Rally-Usasta anteeksi. Mä en tiedä paljonko silloin sitten alun perin ajettu, että lähempänä 10 tonnia ainakin. Lähempänä sitä kuin 5 tonnia. Joo. Mutta en tiedä. Kun mä oon tossa nyt katsellut, että pitäisikö akkuja ruveta jo katsomaan, mutta en mä nyt ehkä vielä, jos pyöritään vielä tällä alueella, niin eihän mun vielä kannata sitten akkukaupoille lähteä ollenkaan. Et ehkä sitten jossain tässä haarukkakohdalla sitten ruvetaan miettimään, että kun ei pääse enää töihin ja takaisin, niin sitten. Mutta joo, eihän sitten tiedä kiinalainen akku kun on, niin koska se rivahtaa, mutta toivottavasti nyt kestää. Sitten tuossa kattelin noita liitoksia, niin tää löysellä, tuo musta johto. Ai, kuka liian laittanut, olisinkohan ihan itse. Oletettavasti on sen laittanut. Se täytyisi, mua rupesi heti kuumottamaan, tuolla on tuo moottoriliitin tuolla takana. Sitäkään mä en ole ikinä avannut, että kuinka löysellä ne on. Se vaatisi tämän purkamisen tän takaseinän olkoot. Tomma on kyllä käynyt läpi tuon liittimen. Mut joo. Ei kai siinä ota muuta kuin laittaa rojut läjää. Tos muuten kävi yhdelle silleen, että rupesi tää ohjainyksikkö kuumenee ihan sikana. Ja sit vikaa etittiin. Ja se vika tosiaan löytyi sitten. Yksi näistä vaihejohdoista oli löysällä ja se oli ihan kuuma ja hitsaantunut. Se ei tavallaan toiminut ollenkaan jokaisella vaiheella vai vaihteella. Niin se lämmitti sitten koko helan hoidon, mutta tää ei kyllä ei ole lämmin eikä mitään muutakaan erikoista. Että näin. Mutta tämmöinen testihän tää nyt oli. Ja toivotaan, että akku kestää vielä. Se on moro.